rasvaa siinä kotien myynnin. Okei. Okay. Mutta mennään. Uudessaan siis, että kun saamme. Okei. Sopii neen. Ei ne hyökkää. Pist. Mä en näe sinne. Tarvitse apui. Sighted on target. Se on downis. Okei. Okay. Siellä on, onks siellä vielä se toinen? Tässä oli vaikea. Mä näen, joo. 36 metriä. Ei vittu me. Mitäs me rotatetaan? Target mark. Aloitan sinne resistille. Downasin toisen katolle. Viikosta. Toinen katolla, toinen vaan. On disabled. Okei, mä en taida päästä sinne. Eli se on 21 vai? Joo. Nyt on pakko tulla ulos. Ai. Mä oon täs. Me ulos. Nyt se tulee mun luokse, mun ruumin luokse siihen narulle. Sä saat sen vastaan. Sain. Se suuttu, mä voin kertoa. Hyvä. Ai vittu, se suuttu. Ai saa. Tällainen tekee iloiseksi. Mä en tunnistanut, että mitä kieltä se oli, mutta se ei kuulostanut nätiltä.